tapaamista. Tuutteko te syömään? Ota sä reenattiin. You boys look like a weird heavy metal band. Yes, we are band. Annoin sille meidän demo. Päästään jätkät vielä festareille. Tää? Lähtisikö joku päivä minun kanssa vaikka kahville? No kyllä mulla aina kahvit maistuu. Kätä se tyttö rauhaa! Voidaan jatkossa noin rehuostokset jostain muualta. Kato, mä oon saanut pehmitellä tätä muijaa jo niin pitkään, että sinä et tuu pilaamaan sitä. Arvaa mitä? No? Turolla ja sen bändillä on keikka Norjassa. Tuo kylä on ihan sekasi. Hattua koulu. I am sorry we have no room for you in this year's festival. Ja heitä se pamppu takas. Tää on mennyt ihan päin helvettiä. Ihan sama, minä ainakin lähden sinne Norjaan soittamaan. Vaikka onko te perkele arkussa? Mitä? Tynkky. Kuoliko se taas? Mitä musaa te vajakit oikeastaan soitatte edes? Sinfonista, postapokalyptista, Randy Grinding, Christ Abusing, Extreme Sotapakana, Fennuskandi Metal. Se olisi taas ysissä kolemmaisella paskat housussa. Taas. Taas.